Mä oon Alenin Taru, Voimakehä lisenssoitu muutosvalmentaja ja mä autan ihmisiä hahmottamaan omia vahvuuksia isojen elämänmuutosten keskellä. Haetko uutta suuntaa elämällesi tai urallesi, mutta et tiedä vielä mistä aloittaa? Me kaikki joskus sokeudumme omille vahvuuksillemme ja mä osaan auttaa sua siinä. Aloitetaan Voimakehällä. Valmennus. Voimakehä on yksi hyvinkin hyvä työkalu vahvuuksien tunnistamiseen ja sanottamiseen. Aika usein meillä on työnhaussa haasteita, että ei osata sanottaa ehkä niitä ydinvahvuuksia. Ja Voimakehä pohjautuu puhtaasti positiiviseen psykologiaan. Tuosta löytyy se 6 eri vahvuuden lajeja ja käydään ne kaikki läpi. Joo. Ja nyt käyt sillä ajatuksella, että mitkä tuo sulle energiaa, mitkä on sulle niitä voimavaroja. Laita ne ja sitten laita toiseen pinoon myöskin, jos nousee, että mitkä tällä hetkellä vie niitä sun voimavaroja. Kyllä se aika hyvä. Hyvä ja osaava tekijä oot. Monilla meistä on käyttämätöntä potentiaalia. Kaikki omia vahvuuksia kehittävä toiminta on mahdollista muutosvalmennuksessa. Haluaisitko tukea omalla matkallasi? Soita tai laita sähköpostiin, niin sovitaan maksuton tapaaminen. Tervetuloa!